Nummeliin vastaan Konstantin Barulin. Se on se kuuluisa yläpelti. Pieni siirto ja sitten napautetaan ylös ja siitä tulee plussaa. Kotijoukkueelle Nummeliin tekee sen mitä yleisö haluaa ja se tapahtuu nopeasti ja terävästi ja kiekko on repussa. 39-vuotias Petteri Nummeliin antaa varmasti täällä kansalle mitä kansa janoaa. Sitten Jevgeni Kuznetsov. Ei ole yllätys, että tämä taituri on ensimmäinen ampuja ja kaartelee ja kiertelee. Ja mitä tekee Rinne? Rinne torjuu! Näin ei 20 Kuznetsov pysty yllättämään Pekka Rinnettä, ketä saadaan ammutaan ensin 3 ampujalla ja sen jälkeen sitten se on laakia vainaa, jos tilanne on siis 3 ampujan jälkeen tasan. Ja vaihdetaan myöskin laukaisuvuoroja, eli nyt kun Suomi aloittaa, niin sitten aloittaa Venäjä, mutta nyt tulee sitten Teemu Laine ja Laine varmasti lyö lisää painetta, jos ohittaa vielä Barulinin. Ei, tällä kertaa Konstantin Barulinen seuraa kyllä taitavasti ja Teemu Laineen vispaukset pysähtyvät Barulinin torjuntaan. Artem Anisimov hetken kuluttua tulee ampumaan tässä vielä kertaalleen Suomen maalintekijä. Nyt tällä kertaa maalinteko ei onnistu. Ja sitten vuorostaan Artem Anisimov, Venäjän maalintekijä. Ja sitten onkin jännityksen paikka, jos tämäkään ei mene. Anisimov loistavasti Rinne seuraa jälleen. Ja näin ollen se tietää silloin sitä, että mikäli Suomen 3 ampuja laittaa kiekon pesään, niin tämä homma on sillä selvä ja se on Sakari Salminen, 24-vuotias kalpa pelaaja, mutta tässä vielä Anisimov ja loistavasti Rinne seuraa tämänkin tilanteen. Ja sitten on Salmisen pojalla tilaisuus liimata tämä peli loppuun. Salminen ja sieltä tulee laukaus ja loistava nosto rystypuolelta maalin kattoon ja peli on sillä saletti. Suomi ottaa voiton Venäjästä numeroin 2-1. Petteri Nummeliin ja Sakari Salminen onnistuvat ja kun Venäjällä ei onnistunut ei Jevgeni Kuznetsov eikä liioin Artem Anisimov, niin Suomi ottaa tässä ottelussa arvokkaan 2-1 voiton puolustavasta maailmanmestarista, joka kuitenkin raahasi tämän ensimmäisenkin otteluun peräti 9 viime